Tämä Oulun Energian kaukolämpövesi. Tässä on kaukolämpön menoputki. Se tulee Toppilasta tätä putkia pitkin, kiertää täältä, menee täältä molemmille lämmönsiirtimille, eli nämä punaiset tässä on nämä lämmönsiirtimet. Kumpi on kumpi? Tämä on lämmityksen lämmönsiiri ja tämä isompi on käyttöveden lämmönsiirin, eli tämä hoitaa tämän kiinteistön lämmityksen ja tämä isompi hoitaa sitten sen hanaveden, mikä lämmin vesi lasketaan hanasta. Ja sitten se samainen kaukolämpövesi, se ei mene tätä pitemmälle tuonne kiinteistöön, se pallaa tätä paluuputkea pitkin tuonne Toppilan voimalaitokselle. Eli se johtumalla luovuttaa sen lämmön tuolla lämmönsiirtimissä sinne rakennuksen käyttöön. Ja täällä on kaksi piiriä molemmissa, eli täällä on ensio- ja toisiopiiri. Täällä lämmityspuolella on tämä, ensio on molemmissa tietenkin se tuo kaukolämpö ja toisiopuolella virtaa sitten tuolla pattereissa kiertävä vesi. Mä olettaisin, että tässä on patterilämmitys näissä taloissa. Joo. Eli se virtaa siellä pattereissa se vesi ja täällä käyttövesipuolella vastaavasti sitten ensiopuoli on kanssa kaukolämpöpuoli ja toisiopuolella virtaa sitten. Täältä tulee kylmä vesi tähän lämmönsiirtimelle. Ja sitä mukaan kun sitä lämmintä vettä lasketaan hanasta, niin tämä lämmönsiirin lämmittää sen kaukolämpöveden avulla sen kylmän veden sinne 58 asteeseen, mikä on se kuuman veden lämpötila. Kertoisiko mitä tarkoittaa ensio ja toisio? Eli ensiopuolella tarkoitetaan sitä puolta näistä lämmön siirtimistä, missä virtaa tuo kaukolämpövesi, mikä tulee Toppilan voimalaitokselta. Ja toisiopuoli on sitten nimenomaan se kiinteistön puoli, missä virtaa esimerkiksi se pattereissa kiertävä vesi tai sitten tämä käyttövesi, mitä hanasta lasketaan. No mitä mittareita täällä näkyy? No tuossa on kaukolämmön tulopainemittari ja sitten on tulolämpötilamittari. Mitä ne pitäisi näyttää, että näyttää oikein? No näissä ei ole semmoista nyrkkisääntöä, että mitä ne pitäisi näyttää. Painemittareissa on se, että täällä alempana on sitten paluupainemittari kaukolämmölle. Ja näillä painelukemilla ei ole itsessään merkitystä, vaan sillä, että siinä on paineeroa. Että täällä tuloputkessa on korkeampi paine kuin paluuputkessa. Ja se pitäisi olla aina vähintään 0,6 baaria, se paineero. Mitä se on? Entä lämpötila? 70? Joo, lämpötila vaihtelee sitten ulkolämpötilan mukaan, että kovalla pakkasella sitä ajetaan kuumempana sitä vettä tuolta Toppilasta. Ja Mitä on 5,3? joo. Eli tulolämpötila, siihen asiakas ei voi itse vaikuttaakaan. Että se on, teoriassa se on 32 asteen pakkasella 115 ja kesäaikaan sitten 65. Mutta paluulämpötilaan voi vaikuttaa sitten näillä omilla laitteilla, että siellä on, no ensinnäkin, että laitteet on kunnossa ja sitten, että säädöt on kunnossa. Ja mitä matalampi se on tuo paluulämpötila, niin sitä parempi. Mikä mittari toi tossa? Tämä on lämmitysverkoston painemittari. Eli kertoo paljonko siellä pattereissa on painetta. Ja siitä voi tavallaan tarkkailla sitä veden määrääkin, että jos se laskee nollille tuo paine, niin sieltä pääsee se vesi johonkin karkaamaan. Ja tämä on semmoinen mittari, mitä kannattaa ihan säännöllisesti seurailla. Mitä sen pitää näyttää? Hyvä nyrkkisääntö on tuossa yhden baarin kieppeillä. Eli nyt onkin pikkusen reilu baari tuossa ja sekin aavistuksen siinä elää tuo paine lämpötilojen mukaan, että kovalla pakkasella kun siellä on kuuma vesi verkossa, niin se vähän laajenee, niin sen pikkusen saattaa nousta tuo paine ja kesällä se pikkusen laskee. Mikäs tuolla tuomittari? Siellä on kaukolämmön paluupainemittari, se on ennen tuota paineerosäädintä, mikä näkyy tuossa näkyy. Kaukolämmön painemittarit
normaali käytössä silloin kun tätä lukematietoa ei tarvita, niin kannattaa pitää nämä venttiilit kiinni, eli kahava poikittain tähän pieneen putkeen nähen. Sama homma täällä valuputkessa. Ja tämä siksi, että jos se sattuu tämä mittari särkymään, niin ei se vesi tule tuolta toppilasta asti sitten tänne lämmönjakohuoneeseen. Että täälläkään ei kuitenkaan päivittäin käy täällä lämmönjakohuoneessa, niin minimoida noita riskejä tuosta pois. Että jos se sattuu vuotamaan, niin siinä muutamassa viikossakin sieltä kerkiää aika paljon sitä vettä tullut paineen pois. Ja tässä näkyy tämä avautumispainekin, eli 2,5 baaria. Ja jos sen yli nousee tuo paine, niin sieltä tulee ylimääräinen vesi sitten ulos. Mutta että jos täältä itsekseen alkaa tätä vettä valumaan, ja jos tuo paine on noussut tuonne 2,5 baariin, niin silloin useimmiten on kyse siirin vuodosta. Eli että täällä lämmönsiirtymässä on sisäinen vuoto. No mikä se tämä täällä on? Siellä on paisunta-astia ja sen tehtävä on pitää tuo lämmitysverkoston paine tasaisena. Eli kun se vesi laajenee ja supistuu lämpötilan mukana siellä, niin silloin kun se laajenee se vesi, niin se laajenee tänne paisunta-astiaan. Ja sitten kun se supistuu, kun vesi kylmenee, niin se virtaa takaisin tuonne lämmitysverkostoon. Ja täällä on tässä keskellä on semmoinen kalvo, toisella puolella on ilma kautta kaasuseos ja tässä on vesi toisella puolella. Ja täällä ilmapuolella täällä on esipaine, minkä avulla sen esipaineen ja sen kalvon avulla se pukkaa kesällä takaisin sen veden sinne verkkoon, kun se tiivistyy. Mitä mittareita tuolla seinällä on? Siinä on kaukolämmön mittarit, eli tässä on tämä energialaskuri. Näistähän ei lukemia tarvitse ilmoittaa, että ne on etäluettavia nykyään, mutta siitä näkyy, että paljonko tämä mittari on mitannut energiaa. Siinä näkyy tuo megawattimäärä ja sitten näkyy, paljonko tämä mittari läpi on virtannut kaukolämpövettä. Ja täällä on myös muita näitä tietoja, näkyy käyttötunnit, eli kauanko tämä mittari on ollut käytössä. Tässä on 37 000 tuntia nyt tämä mittarimittailu. Ja sitten näkyy kaukolämmön tulolämpötila, kaukolämmön paluulämpötila ja sitten on tämä niiden erotus, eli kaukolämpöveden jäähdytys näkyy suoraan tuosta tämä hetkellinen. Onko se hyvä vai huono? No tällä hetkellä ihan ok, että kun nyt on kuitenkin yli 20 astetta pihalla lämmintä, niin siellä ei lämmitys ole päällä, että se on ainoastaan tuohon käyttövetteen menneen, niin kesäaika on pikkusen pienempi tuo jäähdytys. Mitäs tää? Noin nopeasti. Tässä on näköjään, suoraan en pysty sanomaan, että mihinkä nämä on yhdistetty. Tässä on LVI-hälytys. Eli mä uskoisin, että se tuohon pihalle sytyttää nuo valot. Tuolla oli ainakin tuossa, onko tuossa on tuo verkoston painemittari. Niin sinne on ainakin nämä piuhat kytketty ja tuossa on nuo anturit alapaine ja yläpaine. Niin mä luulen, että se sytyttää, jos se laskee liian alas tai liian ylös nousee tuo paine, niin se sytyttää tuohon pihalle tuo merkkivalo. Mikä tuo kovariputki täällä tämä? Siinä on tämä paineerosäätimen impulssiputki. Mikä virka sillä on? Eli se pitää tuota kaukolämpöveden tulo- ja paluupainetta siinä asetusarvossa, mihin se on säädetty, niin se auttaa näiden säätöventtiilien toimintaa, että se pysyy vakiona se paineero sinne, niin se toimii tarkemmin tuo säätö. Ja täällä on tämä säätöventtiili on käyttöveden säätöventtiili, eli tämä säätää sitä hanaveden lämpötilaa kuumalla puolella. Ja täällä on sitten lämmityksen säätöventtiili. Tämä säätää sitä pattereihin menevän veden lämpötilaa. Tuolta säädetään tuolta? Joo, täältä pystyy sitten niitä asetuksia muuttamaan. Eli tämä on tämä alkunäyttö, mihin tämä aina pallaa tämä automatiikka. Ja täältä nuoli on tuossa valinnan kohdalla, painetaan OK, löytyy säätökäyrien asetukset. Täältä nähdään tämä lämmityskäyrä, miten se on aseteltu.
Eli tässä näkyy ulkolämpötila tässä vasemmassa sarakkeessa ja oikeanpuolimaisessa on sitten tuonne patteriverkostoon menevä veden lämpötila. Eli silloin kun ulkoilma on plus 20, niin sinne pitäisi mennä 22 asteinen vesi ja nolla kelillä 44 ja miinus 20 64. Ja siitä sitten mitä kylmimmäksi menee, niin se menee ton käyrän mukaan, että se kuumenee sitten se vesi sitä mukaan. Näyttääkö, että käyrä olisi niin oikean näköinen? Kyllä se aika lailla kohdillaan näyttäisi olevan, että itse on semmoista nyrkkisääntöä pitänyt näihin patterilämmityksiin, että silloin kun on ulkolämpötila 20, niin menovesi on 20 ja nollassa se on 40 ja miinus 20 60. Että periaatteessa tuossa saattaisi olla mahdollisuus pieneen pudotukseen, mutta se on kuitenkin aina kiinteistökohtainen, että ei voi sanoa yhtä ja oikein, että se ei ainakaan paljon heitä tuo lämmityskäyrä. Ja eskillä päästään aina takaisinpäin näissä valikoissa. Sitten siitä löytyy tuon säätökäyrien asetuksen alapuolelta asetusarvot. OK:lla mennään sinne. Täällä on yöalennus, jos haluaa yöksi puottaa lämpötilaa, mutta asuinkäytössä sillä ei suurta merkitystä ole, joten en suosittele käyttää, mutta ei missään nimessä tietenkään kiellettyä ole sitä käyttää. Mutta sitten tätä löytyy nämä minimi- ja maksimirajat, eli riippumatta siitä miten tuo lämmityskäyrä tuonne aseteltu, niin se ajaa aina vähintään 20 asteista, mutta maksimissaan 75 asteista vettä tuonne verkkoon. Ja sitten löytyy suuntaissiirto. Pystytään sitä lämmityskäyrää nostamaan ylös tai alaspäin samassa kaltevuudessa, että se ei muutu se kaltevuus mihinkään. Eli käytännössä tarkoittaa, että se nostaa tuota menoveden lämpötilaa tai laskee ulkolämpötilasta riippumatta sen mitä sinne asteita laittaa. Sitten on tämä Oumannen oma erikoistoiminta, tuo syyskuivaus. Eli kesällä kun ulkoilman lämpötila on 7 vuorokautta putkeen alle plus 5 astetta, niin se ajaa sinne hetkellisesti vähän kuumempaa vettä tuonne verkkoon. Ja tuo 2 on tehasasetus. Sitten löytyy pumpun pysäytys. Sinne on 19 laitettu asetusarvoksi. Eli tarkoittaa tuota ulkoilman lämpötilaa silloin kun lämpötila nousee tuonne 19 tai yli, niin sen pitäisi pysäyttää tuo lämmitysverkoston kiertovesipumppu. Ja sitten kun mennään tähän aloitusnäyttöön takaisin ja painetaan tuota valikkonäppäintä tuonne, niin täältä yläreunasta tuo L1-automaattisäätö muuttuu LV-automaattisäätöön, niin tämä on tuo käyttöveden puoli. Eli OK:lla päästään tuonne valintaan ja täältä löytyy sitten asetusarvoista ainoastaan yksi arvo, eli käyttöveden lämpötila, ja se on tuo 58 astetta, mikä se nykypäivänä kuuluu olla. Ja sitähän ei vuoden ajan mukaan tarvitse muuttaa, että se on ympäri vuoden sama. Ja sitten täältä löytyy myös näitä mittauksia. L1 menovesi ja paluuvesi tarkoittaa tuonne pattereihin menevän ja sieltä palaavan veden lämpötilaa. Sitten ulkolämpötila 23 astetta. Sitten LV menovesi on kuuma hanavesi 57 astetta tällä hetkellä. Ja sitten on käyttöveden kierto, johon lämpötila 54. Mikähän tämä P1-häly on? Tuosta en osaa sanoa, että mikä tuohon on kytketty tuohon hälytykseen. Mutta sitten on tuo lämmityspiirin siirtimeltä palavan veden lämpötila on 49 astetta ja sitten käyttöveden säätöventtiilin asento on 9% auki tällä hetkellä. Onko se sopiva luku? No se pikkusen muuttuu tuossa koko ajan, että kun se yrittää piettää sen asetusarvossaan siinä 58 astetta, niin se aina vähän Se automaattisesti muuttuu. automaattisesti muuttuu.
Et silloin kun lasketaan hanasta vettä, niin se tietenkin avautuu lisää, että sieltä saadaan niitä tehoja irti. Mutta siinä oikeastaan tuosta automatiikalta nuo asetukset, mitä sieltä niin normaalikäytössä tarvii tietää. Ja sitten täällähän on tämä kesäsulkuventtiili. Löytyy tästä. Kannattaako sitä panna kesäksi päälle? Minä suosittelen käyttämään sitä, että se ainakin varmistaa sen esimerkiksi nytkin, kun on aika suuria ollut nuo lämpötilavaihtelut päivän ja yön välillä, niin siellä luultavasti tuo sisälämpötila on ihan riittävä tuolla huoneistossa, mutta sitten kun se yöaikaan laskee tuo ulkoilman lämpötila, tänäkin aamuna oli 5 astetta plussaa, niin se alkaa lämmittämään noita pattereita. Niin jos haluaa varmistaa sen, että sinne ei mene sitä lämpöä nyt kesäaikaan, niin pidetään tuo kesäsulkuventtiili kiinni. Toki siinä ei mitään vahinkoa tapahdu, vaikka se jää aukikin, mutta sillä saa tosiaan varmistettua sen, että sinne ei mene sitä lämpöä kesäaikaan. Nyt se on auki. Nyt se on auki. Eli silloin kun tämä venttiilin kahva on putkesuuntaisesti, niin se on auki. Ja silloin kun se on poikittain putkeen nähdään, niin se on kiinni. Ja tuonne oli näköjään vitsusti merkattukin, että kesäsulku näkyy tarraa tuolla olevan. No mitä täällä on semmosia, mitä pitäisi seurata ja katsoa, varmistaa, että paikat on kunnossa? No yleisesti tietenkin katsoa, että täällä ei vettä tippase tai suihkua mistään, että paikat on sillä siistinä. Mutta tärkein minun mielestä on tämä lämmitysverkoston paine, että se pysyy kohtuu vakaana tuolla. Että jos se pääsee laskemaan liian alas tuo paine, niin silloin loppuu lämpö huoneistoistakin. Ja jos se pääsee laskemaan tuo paine, niin täällähän on sitten täyttöventtiilit. Ootapas kun mä katson missä ne on. Se paineenlasku tarkoittaa sitä, että jos jokin on vika. Joo. Vuoto taikka sitten. Joo, että jostakin pääsee vettä ulos. Ja täällä on nämä täyttöventtiilit. 2 sinistä pientä kahvaa näkyy tuossa. Molemmat sitten auki. Molemmat auki, että ensin toinen selälleen ja tuosta kun lähtee, niin siellä lähtee paine pikkuhiljaa sitten nousemaan. Ja aina sitten muistaa molemmat venttiilit laittaa kiinni, jos on tarvinnut lisätä sinne vettä. Ja jos tuonne jostain syystä kovin useasti joutuisi vettä lisäilemään, niin aina pitää sitten selvittää, että mihin se karkaa sieltä, että ei vaan sokeasti lisäillä sitä vettä. Mitkä ovat tyypilliset syyt? Paineen lasku. Yleensä on tuo paisunta-astia, että se kannattaa ensimmäisenä tarkastaa. Että se on helpointa lähteä tästä lämmönjakohuoneesta liikkeelle, katsoa, että ne paikat on kunnossa, että ennen kuin lähdetään mitään verkostoa suuremmin tutkimaan, että se verkosto on kuitenkin paljon isompi ala, jos lähdetään vuotoja paikallistaan. Sillä se kalvo ilmeisesti. Joo, joko kalvo menee rikki tai sieltä se esipaine karkaa. Että jos sillä ei ole sitä esipainetta, niin se ei silloin tuo verkostonkaan paine pysy tasaisen, että se alkaa heittelee suuntaan ja toiseen. Ja sitten täällä ei näytäkään olevan niitä automaattisia ilmausventtiileitä, niitä on jonkun verran ollut, että niiden kautta pääsee sitä painetta pois. Et se voi olla se ihan joku pikkuinen putkivuoto jossain, se ei tarvi iso olla, niin se... Joskus vuotanut. Ruostiset ovat. Joo. Vanhat laitteet. Taitaa olla vanhasta laitteesta. Joo. Ainakin tämä näyttää sen verran siistiltä, että ei... Oliko tämä ihan... Joo, 2012 on tuoreet laitteet. Mutta varmaan niinku tällä ihan peruskäytöltään, niin siinä ne tärkeimmät. Että paljonhan täältä löytyy sitten näitä nippeleitä ja nappeleita. No, kerro vielä nuo pumput tuossa, että mitä nuo pumput on, niin jää sekin sitten. Joo, eli tässä on lämmitysverkoston pumppu. Tämä kierrättää siellä pattereissa sitä vettä. Ja
jos nyt tämä sattuu särkymään tämä pumppu, niin silloinhan se loppuu se lämpö heti siitä nokista. Eli jos semmoinen tilanne tulee, että alkaa lämpö käymään vähiin, niin tämä kannattaa myös ensimmäisenä käydä katsomassa, että täällä on pumppu päällä. Se tunteeko kokeilee? Kyllä siinä tuntee tuon täri, että se pikkusen kurisee tuossa ja yleensäkin, että tuolla nyt nuo valot pallaa, että se saa virtaa. Ja tuo tietenkin kanssa samalla katsoo sitten, että siellä on tuota painetta riittävästi. Ja täällä taaempana on sitten tuo käyttöveden kiertovesipumppu. Tämä kierrättää sitä lämmintä käyttövettä tuolla verkostossa, että sitä ei tarvitse tuolla kauimmassa huoneistossa ootella niin kauan silloin kun avataan lämmitysihana. Lyhentää sitä odotusaikaa ja toisaalta nämä nykyaikaiset säätöventtiilit vaatii myös sen, että se toimii tuo kierto. Ja jos alkaa käyttöveden lämpötila huopaamaan ylös alas, että se ei pysy vakaana, niin silloin aika monesti täällä kierrossa on jotakin hämminkiä, että joko pumppu on kiinni. Tuosta ei säädetä, vaan se säädetään täältä. Se säädetään täältä automatiikalta, että noita ei saa noita säätöventtiileitä mennä käsiin vääntämään. Ainoastaan siinä tapauksessa, että se kytketään käsikäytölle täältä, että muuten sitä vääntää kilpaa tämän säätimen kanssa ja ei nuo sähkölaitteet siitä tykkää. No miten sinusta näyttää tämä lämmön kohone? Onko tämä niin kunnossa nuo eristeitä? Ja... No ihan tällainen silmäillen menee katsoa, että niin siistin näköinen on, että ei ole ainakaan pistänyt silmään tältä mitään lämmön siirtymistä. Mitään vuotoja ei näy, painetaso on kunnossa, eristykset on kunnossa. Ei äkkiseltään kyllä näy mitään semmoista normaalista poikkeavaa. Sanotko Heikki vielä kuin usein olisi syytä sitten täällä käydä hänen katsomassa paikkoja, että on kunnossa? No, kyllä mä itse muutaman viikon välein kävisin katsomassa, muutama viikko kuukausi, että ohi menneen vaan velikasta, että kaikki on niin päällisin puolin kunnossa ja tuo on ihan hyvä painetta. Etenkin kesän jälkeen se kannattaa katsoa silloin, kun alkaa ilmasta viilenemään. Olisiko Jaskalla mitään kysyttävää? Onko tuolle käyttöohje saatavissa jostain netistä? Joo, löytyy kyllä. Eli Ouman on tämä valmistaja ja automatiikan malli on tuo EH203. Siihen löytyy kyllä netistä käyttöohje. Ja samalla suosittelen lukaisemaan semmoisen opuksen, kun käytä kaukolämpöä oikein. Löytyy myös netistä, se on 16 sivuna energiateollisuuden tekemä semmoinen virallinen yleispätevä ohje tähän kaukolämmön käyttöön. Se ei keskity mihinkään tiettyyn automatiikkaan eikä laitemerkkiin, vaan yleisestikin näistä säädöistä, että miten niitä kannattaa tehdä.